Morjes, mun nimi on Sampsa Kurri. Tällä kertaa meillä olisi vuorossa tämän IoTechin PC Buildin kakkososa. Tällä videolla me kasataan kokoonpano koteloon, ylikellotetaan prosessori ja näytönohjain ja katsotaan vähän minkälaisia tuloksia saadaan irti. Pieni muutos alkuperäisiin suunnitelmiin. Prosessori jäähdytetään tällä Cooler Masterin Master Liquid nestekierrolla alkuperäisen EKVPn nestekierron sijaan, koska sitä tullaan käyttämään tuossa Core X-artikkelissa. No niin, kunnianhimoisen tavoitteen oli saada tämä Ryzen 7 1700 prosessori ylikellotettua 4 GHz, mutta tuossa jo ennen kuin kokoonpano kasattiin koteloon, niin alkoi näyttää siltä, että sitä 4 GHz ei tulla saamaan vakaaksi, joten
lopulta päädyttiin sitten tiputtaa kellotaajuus 3950 MHz ja se on vakaa 1,4 voltin käyttöjännitteellä. Ja tosiaan tuolta MSIn Emolevon BIOSista käyttöjännitteen loadline calibrationi on säädetty mode 3 tilaan ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että tämä asetettu käyttöjännite on sitten kohtalaisen sama rasituksessa, mitä tämä todellinen käyttöjännite on. Eli se tasaa sitä jänniteeroa, mitä syntyy. Jos tuosta pistetään Prime 95 nyt rullaamaan, täältä Custom 128 FFT-koilla. Tämä on semmoinen Ryzenille kohtuu kovin rasitus, mitä tällä hetkellä on olemassa. Ja jos tämä nyt on vakaa ja lämmöt pysyy järkevästi kurissa, niin kyllä kokoonpano silloin voidaan vakaaksi sanoa. Tässä on nyt testailtu tosiaan tällä 3950 MHz kellotaajuudella tätä kokoonpanoa koteloon kasattuna ja lämmöt nousee sinne 76 asteeseen tällä 1,4 voltin käyttöjännitteellä. Sitten Adobe Premierellä 4K-video renderöidessä prosessorin lämpötila nousee noin 66 asteeseen, eli lämmöt jää 10 astetta alhaisemmaksi mitä tässä Prime 95 rasituksessa. Ja sitten vielä tosiaan pelikäytössä Battlefield 1:ssä prosessorin lämmöt ylikellotettuna nousee noin 56 asteeseen, eli ne on sitten 20 astetta alhaisemmat mitä Prime 95 rasituksessa. Kokoonpanossahan on ylikellotettu MSIin GeForce GTX 1080 Ti näytönohjain, joka on jo tehtaalla ylikellotettu, sillain että siitä on aika hyvin kaikki tehot saatu irti. Mutta jos tässä nyt pistetään vielä vähän lisää löylyä näytönohjaimelle, eli power ja temperature limitit eka maksimiarvoihin ja sitten lyödään tonne grafiikkapiirille 100 MHz ja muisteille 200 MHz lisää kellotaajuutta. Nämä nyt ei enää hirveästi suorituskykyä lisää tuo, mutta näin saadaan näytönohjaimesta puristettua semmoset löysät pois. Tän ensimmäisen PC-buildin teemana oli videoiden editointi ja renderöinti ja 4K-pelaaminen. Ja tuommoisen esimerkki lähtökohtana tuossa työkoneessa oli Core i5-4690 prosessori, eli neliytiminen prosessori, jolla tuommoisen noin 4 minuutin 4K-videon renderöinti kesti reilu 13 minuuttia. Ryzen 7700 kokoonpanolla tuon saman videon renderöinti kesti vakiona reilu 6 minuuttia, ja ylikellotettuna reilu 5 minuuttia. Sitten jos vielä tarkastellaan, miten tuo ylikellottaminen todellisuudessa vaikutti tuloksiin, niin Cinebench-testissä tulos parani 26%, ja näytönohjaimen ylikellottaminen vaikutti Battlefield 1:ssä vähän maltillisemmin, ja siinä ruudun päivitysnopeus parani 3%. Tämmöinen video tällä kertaa. Pistäkää kommentteihin palautetta, tilatkaa kanava ja katsotaan mitä seuraavalla videolla keksitään. Morjes! Thank you.